Haluatko tietää, miten puhut säästä suomeksi? Siitä on kyse podcastissamme. Tänään opit helpolla suomella, miten puhut säästä. Hei, nimeni on Mika. Ja minun nimeni on Anna. Tervetuloa suomen kielen podcastiin. Moni miettii nyt varmasti, miksi säästä puhuminen on niin tärkeää. Se on helppoa. Suomalaiset rakastavat puhua säästä. Sää sopii täydellisesti pieneen small talkiin suomeksi. Siitä jutellaan töissä, naapureiden kanssa tai ihan ohimennen. Muistan, kun olin juuri muuttanut Helsinkiin. Ihmiset kysyivät, mitä pidät tämän päivän säästä? Etkä tiennyt, mitä vastata. Juuri niin. Kuulin kysymyksen, mutta en ymmärtänyt kunnolla. Minulle kävi samoin. Alussa en edes tiennyt, mitä sää tarkoittaa, Siksi teemme tätä podcastia. jotta voit reagoida varmistuneesti tällaisissa hetkissä, Ja voit rennosti puhua säästä. askel askeleelta ja ilman stressiä. Aloitamme sään tärkeimmistä sanoista. Sanat kuten aurinko, sade, sumu ja helle ovat arjessa tärkeitä. Tiedätkö, miten näitä sanoja käytetään? Luultavasti tunnet jo monia näistä sanoista, mutta oppijat eivät aina käytä niitä oikein. Siksi puhumme myös suomen opiskelun yleisimmistä virheistä. Tulette yllättymään, miten pieniä virheitä jopa äidinkieliset vielä tekevät. Sen jälkeen katsomme helppoja lauseita, joita kuulee ja käyttää usein arjessa. Kerromme, miten puhut säästä tänään, eilen ja huomenna. Ja näytämme, miten säästä voi aloittaa keskustelun. Lopuksi saatte taas pieniä esimerkkejä ja harjoituksen, johon voitte osallistua. Näin voitte käyttää oppimaanne heti. Kuunnelkaa siis rennosti ja osallistukaa. Mika, millainen sää Helsingissä on tänään? Huomasin sen heti aamulla matkalla töihin. Tänään sää Helsingissä on aika leppoisa. Aurinko paistaa eikä ole liian kylmä. Työmatka tuntui tosi miellyttävältä. Niin minustakin. Oli valoisaa ja kuivaa. Lähdin kotoa ilman sateenvarjoa. Eilen oli ihan toisin. Totta. Eilen oli pilvistä ja satoi. Kun kävelin töihin, kastuin kunnolla. Aivan. Sade tarkoittaa, että vettä tulee taivaalta. Monet sanovat silloin vain sataa. Tänään ei sada. Tänään on kuivaa. Kuiva tarkoittaa ei sadetta. Kuiva on arjessa tosi tärkeä sana. Kun on kuivaa, voi hyvin kävellä ulkona. Tai voi pyöräillä. Tänään se onnistuu hyvin. Toinen tärkeä sana on aurinkoinen. Aurinkoinen tarkoittaa paljon aurinkoa. Tänään Helsingissä on aurinkoista. Se tuo hyvää mieltä. Kyllä, auringossa monet tuntevat olonsa paremmaksi. Eilen ei ollut aurinkoista. Eilen taivas oli harmaa. Harmaa sanotaan usein, kun on paljon pilviä ja vähän valoa. Niinpä. Silloin päivä tuntuu usein pidemmältä. Tänään on myös vähän lämpimämpää kuin eilen. Lämmin on kylmän vastakohta. Eilen oli aika kylmä. Tämän aamun sää oli miellyttävä, ei liian kylmä eikä liian lämmin. Miellyttävä on hyvä sana säästä puhuttaessa. Näillä sanoilla voi jo kertoa paljon säästä. Ja juuri näin monet puhuvat säästä arjessa. Nyt puhuimme säästä sellaisena kuin se on, mutta usein ihmiset kertovat myös, mitä mieltä he ovat säästä. Niin? Ei puhuta vain millainen sää on, vaan myös miltä se tuntuu. Minä esimerkiksi pidän aurinkoisesta säästä paljon. Kun aurinko paistaa, mieleni paranee heti. Tunnistan tuon. Auringolla olen myös motivoituneempi.
Silloin kävelen mielelläni tai tapaan ystäviä. Kun sataa, tunnen joskus itseni väsyneeksi. Minulla on sama. Sade rauhoittaa minua, mutta tekee myös hieman hitaaksi. Väsynyt tarkoittaa, että energiaa on vähän. Aivan. Sanon usein, sää tekee minut väsyneeksi. En pidä helteestä kovin paljon. Helle on, kun on hyvin lämmintä, usein kesällä. Kyllä. Jos on liian kuuma, pysyn mieluummin sisällä. Niin minäkin. Silloin sanon, minulle on liian kuuma. Sen sijaan pidän viileästä säästä. Viileä tarkoittaa, ei lämmin, mutta ei myöskään kylmä. Aivan. Viileässä säässä voin työskennellä hyvin. Nyt puhumme vuoden ajoista. Se on aihe, josta monet puhuvat mielellään. Kyllä. Vuoden aikoja on 4. Kevät, kesä, syksy ja talvi. Jokaisella on omat suosikkinsa. Minun lempiaikani on selvästi kevät. Talven jälkeen kaikki tuntuu kevyemmältä. Vähitellen lämpenee, päivät pitenevät ja saan taas energiaa. Keväällä olen paljon ulkona. Kävelen, tapaan ystäviä ja istun mielelläni kahvilan terassilla. Sää tuo silloin hyvää mieltä. Ymmärrän hyvin. Minulle kaunein vuoden aika on syksy. Pidän raikkaasta ilmasta ja rauhallisesta tunnelmasta. Ei ole enää kuuma, mutta ei vielä oikeasti kylmä. Syksyllä kävelen usein pitkään, joskus puistoissa tai metsissä. Värit ovat kauniit ja voin ajatella rauhassa. Kesästäkin pidän, mutta vain tiettyyn rajaan asti. Jos on liian kuuma, se tuntuu raskaalta. Niin, helle voi väsyttää. Kesällä yritän tehdä asiat aikaisin aamulla tai illalla. Keskipäivällä pysyn usein sisällä. Ja sitten tulee talvi. Rehellisesti sanottuna en pidä talvesta kovin paljon. Minulla on sama. On kylmä, päivät ovat lyhyet ja tulee aikaisin pimeää. Juuri niin. Pimeä tarkoittaa, että valoa on vähän. Se voi joskus painaa mieltä. Siksi teemme talvella usein jotain erityistä. Lennämme silloin yleensä lomalle. Johonkin lämpimään maahan. Kyllä, juuri niin. Aurinko, lämpö ja valo. Ne auttavat paljon talvea vastaan. Kun puhumme säästä, ajattelemme usein Suomea. Mutta toisissa maissa sää on paljon äärimmäisempi. Se pitää paikkansa. On maita, joissa on melkein aina kylmä. Esimerkiksi hyvin pohjoisissa maissa. Siellä on talvella tosi kylmä, usein lunta ja jäätä. Äärikylmä tarkoittaa, että on paljon kylmempää kuin täällä. Voi olla -20 astetta tai vielä kylmempi. Olin kerran maassa, jossa oli melkein koko talven pimeää. Aurinko ei juuri noussut. Se voi olla hyvin raskasta. Vähäinen valo väsyttää monia ihmisiä. Huomasin sen. Ihmiset pysyvät paljon sisällä ja käyvät harvoin ulkona. Toisissa maissa on ihan päinvastoin. Siellä on äärimmäisen kuuma. Esimerkiksi aavikkoalueilla. Kesällä lämpö voi nousta yli 40 asteen. Äärikuuma tarkoittaa, että ulos ei juuri voi mennä. Monet pysyvät päivällä sisällä. Siellä eletään usein eri tavalla. Ulkona käydään aikaisin aamulla tai illalla. Minulla on ystäviä hyvin kuumassa maassa. He sanovat usein, päivällä on liian kuuma kaikkeen. Tämä näyttää hyvin, miten sää vaikuttaa arkeen. Kyllä, sää määrää, miten ihmiset elävät, työskentelevät ja suunnittelevat aikansa. Hyvin kylmissä maissa lämmin vaatetus on tärkeä. Hyvin kuumissa maissa tarvitaan varjoa ja paljon vettä.
Näitä sanoja kuulee usein, kun puhutaan äärisäästä. Ja ne auttavat ymmärtämään muita maita paremmin. Aivan. Kun puhut säästä, puhut myös kulttuurista. Ja ihmisten arkipäivästä. Se tekee keskusteluista jännittäviä. Ja myös hyvin opettavaisia. Olemme jo puhuneet paljon säästä. Mutta arjessa kaikki alkaa usein yhdestä helposta kysymyksestä. Aivan. Kysyt vain säästä ja keskustelu alkaa heti. Se tapahtuu usein ulkona. Esimerkiksi puistossa. Kyllä. Olen aloittanut monta juttua puistossa. Minäkin. Muistan iltapäiväkävelyn. Istuin penkille ja joku istui viereeni. Ja miten aloitit? Ihan yksinkertaista. Sanoin, hieno sää tänään, eikö? Se on täydellinen aloitus. Henkilö hymyili ja sanoi, kyllä, vihdoin aurinkoa. Juuri näin se usein menee. Toiset nyökkäävät tai kertovat oman mielipiteen. Sen jälkeen sanoin, eilen oli paljon kylmempää. Sitten vertaillaan. Niin. Keskustelu jatkui itsestään. Teen saman, sanon usein. Tänään on tosi miellyttävä päivä. Miellyttävä on sana, jota monet käyttävät. Kyllä, koska se on positiivinen. Ei liian kylmä, ei liian kuuma. Voi myös kysyä, käytkö usein täällä? Tai pysyy säässä. Esimerkiksi, toivottavasti sää pysyy tällaisena. Tällaisia lauseita kuulee hyvin usein. Ja ne tuntuvat luonnollisilta. Olemme nyt puhuneet siitä, miten jutellaan rennosti säästä. Auringosta, sateesta ja ihanista päivistä puistossa. Mutta joskus sää ei ole vain small talkia. Juuri niin. Joskus sää muuttuu äärimmäiseksi. Silloin ei puhuta enää vain hyvästä tai huonosta säästä. Silloin puhutaan luonnonkatastrofeista. Luonnonkatastrofit ovat tapahtumia, joissa luonto on hyvin voimakas. Esimerkiksi rankka sade, kova helle tai rajut myrskyt. Tai tulva, kun vettä tulee todella paljon. Tällaisina hetkinä arki muuttuu. Tiet ovat suljettuja. Ihmiset pysyvät kotona. Ja yhtäkkiä kaikki puhuvat säästä. Mutta aivan eri tavalla. Muistan yhden kesän, jolloin oli äärimmäisen kuuma. Kyllä, minäkin. Päiviä oli putkeen hyvin kuumia. Helle oli raskas. Monet ihmiset olivat väsyneitä. Jotkut nukkuivat öisin huonosti. Silloin ei puhuta rennosti enää. Sanotaan vaikka, sää on vaarallinen. Tai tämä ei ole normaalia. Myös kova sade voi olla vaarallinen. Kyllä. Jos sataa liikaa, tulee tulvia. Tulva tarkoittaa, että vesi peittää kaiken. Tällaisia sanoja kuulee usein uutisissa. Ja myös arjessa. Ihmiset sanovat silloin, näittekö tulvan? Tai meillä myrsky oli todella kova. Miika, sanoit äsken, että sää ja luonto voivat joskus olla äärimmäisiä. Oletko kokenut sellaista itse? Kyllä, olen. Koin kerran maanjäristyksen, enkä koskaan unohda sitä. Oli varhainen aamu. Makasin vielä sängyssä ja olin juuri nousemassa. Yhtäkkiä huomasin, että kaikki liikkui. Ensin hyvin kevyesti, sitten voimakkaammin. Sänky heilui, lattia tuntui oudolta ja kuulin ääniä asunnosta. Olin siinä hetkessä hyvin hämilläni. En heti ymmärtänyt, mitä tapahtui. Seisoin muutaman sekunnin ja ajattelin, mitä tämä on? Huomasitko heti, että kyse oli maanjäristyksestä? En,
Vasta muutaman sekunnin kuluttua. Silloin tajusin, tämä ei ole tuuli eikä ohiajava rekka. Koko talo liikkui. Nousin nopeasti ylös ja menin ulos. Kadulla oli jo paljon ihmisiä. Kaikki katsoivat toisiaan. Kukaan ei puhunut paljoa. Huomasi, että kaikki olivat kokeneet saman. Jotkut pelkäsivät, toiset olivat aivan rauhallisia. Olin itse jännittynyt, mutta myös hyvin tarkkaavainen. Kuinka kauan se kesti? Oikeastaan vain hetken. Ehkä 10 sekuntia. Siinä hetkessä se tuntui paljon pidemmältä. Sen jälkeen tuli yhtäkkiä aivan hiljaista. Ei enää tärinää. Ei ääniä. Hengitin syvään ja huomasin, ettei mitään pahaa ollut tapahtunut. Miltä sinusta tuntui sen jälkeen? Helpottunut ja myös hieman mietteliäs. Tuollaisina hetkinä tajuaa, kuinka pieni itse on. Voin kuvitella sen. Tarinasi näyttää hyvin, kuinka voimakas luonto voi olla. Se muistuttaa minua omasta kokemuksestani, jota en koskaan unohda. Ihanko totta? Missä se oli? Olin kerran kaukana pohjoisessa, lähellä Arktista. Siellä koin äärimmäisen kylmyyden, paljon kovemman kuin ennen. Oli talvi ja lämpötila oli todella alhainen. Jo muutaman minuutin ulkona olon jälkeen kasvoni ja käteni särkivät. Ilma oli niin kylmä, että jokainen hengitys poltti. Se kuulostaa hyvin voimakkaalta. Kyllä, niin se oli. Minulla oli monta vaatekerrosta, mutta silti paleli koko ajan. Kaikki oli hiljaista ja lumi nieli jokaisen äänen. Tuona aikana tapasin myös saamelaisia, ihmisiä, jotka asuvat siellä. Heille tämä sää oli normaali. He olivat rauhallisia ja hyvin levollisia. Miten he selvisivät kylmästä? Ihan luonnollisesti. He tiesivät tarkalleen, miten liikkua, miten pukeutua ja milloin olla ulkona. Huomasin, kuinka paljon kokemusta heillä on luonnosta. Istuin heidän kanssaan ja juttelimme. He kertoivat, että kylmyys kuuluu heidän arkeensa. Minulle se oli äärimmäistä, heille tavallista. Se on suuri ero. Kyllä. Tämä kokemus näytti minulle, miten eri tavalla ihmiset kokevat sään ja kuinka paljon se riippuu paikasta ja elämästä. Kun tänään sanon, siellä oli todella kylmä, sisälläni on paljon enemmän merkitystä. Sen huomaa. Ennen kuin jatkamme, haluaisimme tietää teistä vielä jotain. Kirjoittakaa meille kommentteihin, mistä olette kotoisin. Ja kertokaa, millainen sää teillä tavallisesti on. Onko usein kylmä vai pikemminkin lämmin? Sataako paljon vai paistaako aurinko usein? Voitte kirjoittaa vain yksinkertaisia lauseita. Esimerkiksi, olen Espanjasta. Meillä on usein lämmintä. Tai, olen Puolasta. Talvella on hyvin kylmä. 1 tai 2 lausetta riittää täysin. Meitä todella kiinnostaa, millainen sää teillä on. Ehkä löydätte myös yhtäläisyyksiä muihin. Odotamme kovasti kommenttejanne. Kun puhumme säästä, kyse ei ole vain auringosta tai sateesta. Totta. On myös tärkeää, miltä meistä tuntuu. Aivan. Sää vaikuttaa mielialaamme enemmän kuin luulemme. Huonon sään huomaa arjessa nopeasti. Kun on pitkään harmaata, sataa tai aurinkoa on vähän, monet ovat rauhallisempia. Tai väsyneempiä. Monet sanovat silloin, tänään en ole kovin hyvän tuulinen. Ei olla hyvän tuulinen tarkoittaa, että on huono mieli. Talvella sen kuulee erityisen usein. Sille on jopa sana
talvimasennus. Se tarkoittaa, että jotkut ovat talvella surullisempia tai ilman energiaa. Ilman energiaa tarkoittaa, että voimaa on vähän. Monet eivät huomaa sitä tietoisesti. Mutta sen näkee arjessa. Esimerkiksi keskusteluissa. Kun sää on huono, ihmiset puhuvat siitä enemmän. Sade on silloin usein ensimmäinen aihe. Silloin sanotaan, jälleen sataa. Tai tämä sää väsyttää minut. Puhuimme juuri, miten paljon sää vaikuttaa mielialaamme. Siksi se vaikuttaa myös käytökseemme. Kyllä. Arjessa moni käyttää säätä pienenä tekosyynä. Se kuulostaa negatiiviselta, mutta on ihan normaalia. Usein kuulee lauseita kuten tällaisella säällä. Esimerkiksi, tällä säällä pysyn mieluummin kotona. Tai tällä säällä en jaksa mennä ulos. Näitä lauseita kuulee usein etenkin sateella tai kylmällä. Toinen tyypillinen lause on sään takia. Esimerkiksi, sään takia tulen vähän myöhemmin. Tai sään takia siirsin tapaamisen. Sää on silloin syy. Juuri niin. Ja se hyväksytään yleensä. Kyllä. Kukaan ei ihmettele sitä. Huonolla säällä monet toimivat hitaammin. Kävelee hitaammin Työskentelee hitaammin. ja suunnittelee vähemmän. Huomaan sen itse. Minäkin. Kun sataa, sanon usein. Tänään teen kaiken vähän rauhallisemmin. Tai tänään on sisäpäivä. Sisälle jääminen on huonolla säällä hyvin tyypillistä. Jää kotiin, katsoo elokuvan tai lukee. Ja jos peruu jotain, sanoo usein, ei tänään tällaisella säällä. Se kuulostaa ystävälliseltä ja ymmärrettävältä. Kyllä, sää poistaa paineen. Ei tarvitse selittää pitkään. Juuri niin. Kaikki tietävät tunteen. Hyvällä säällä on juuri päinvastoin. Silloin kuulee lauseita kuten, tällä säällä on pakko ulos. Tai hyvän sään takia menen vielä kävelylle. Sää siis määrää usein tahdin. Tahdin määrääminen tarkoittaa, että jokin ohjaa päivän kulkua. Ja se tapahtuu ihan automaattisesti. Kun sää on hyvin voimakas, kuulee uutisissa usein tiettyjä lauseita. Radiossa tai televisiossa ne toistuvat koko ajan. Kyllä, nämä lauseet ovat yleensä lyhyitä ja selkeitä. Siksi ne sopivat hyvin harjoitteluun. Tyypillinen lause on esimerkiksi satoi rankasti. Se tarkoittaa, että vettä tuli todella paljon. Tai kuulee, monet tiet on suljettu. Suljettu tarkoittaa, ettei siellä voi ajaa tai kävellä. Äärisäällä kuulee myös usein. Tilanne on vaikea. Se tarkoittaa, että tilanne on ongelmallinen. Tällaiset lauseet kuulostavat ehkä vakavilta, mutta ne ovat hyvin käytännöllisiä. Niitä kuulee arjessa ja keskusteluissa. Hyvä harjoitus on kuunnella sääennustetta. Siellä kuulee paljon tärkeitä sanoja. Esimerkiksi sade, myrsky tai helle. Myös aikasanat kuten tänään tai huomenna toistuvat usein. Kaikkea ei tarvitse ymmärtää. Riittää, että tunnistaa yksittäisiä sanoja. Juuri niin. Voi muistaa yhden lauseen ja toistaa sen myöhemmin. Tai kirjoittaa lauseen lyhyesti ylös. Se auttaa oppimisessa. Näin kieleen tottuu vähitellen. Ja oppii, miten säästä puhutaan. Aiemmin uutisten katsominen kuului päivittäiseen rutiiniini, usein illalla työn jälkeen. Ihanko totta?
Katsoitko uutiset kokonaan vai vain osan? Usein vain tärkeimmät uutiset. Ja sen jälkeen mä katsoin aina sääennusteen. Se on mielenkiintoista. Miksi juuri sääennuste? Sääennuste oli minulle helpompi ymmärtää. Monet sanat toistuivat ja pystyin seuraamaan puhujaa hyvin. Tarkoittaako se, että kuullun ymmärtämisesi parani? Kyllä, juuri niin. Kuulin joka päivä samanlaisia lauseita. Esimerkiksi huomenna paistaa aurinko tai pohjoisessa sataa. Kuuntelitko aktiivisesti vai vain kuuntelit? Molempia. Alussa vain kuuntelin. Myöhemmin toistin joitakin sanoja mukana. Auttoiko se sinua arjessa? Paljon. Huomasin ymmärtäväni sääkeskusteluja paremmin. Myös small talk oli helpompaa. Se kuulostaa hyvältä oppimisrutiinilta. Kyllä. Siitä ei tullut stressiä. Se oli vain osa päivääni. Juuri sellaista oppimisen pitäisi olla. Aivan. Säännöllistä, mutta rentoa. Toinen vinkki on tuoda sää tietoisesti arkeen. Voit joka aamu miettiä lyhyesti, millainen sää on. Sano sitten itsellesi yksi helppo lause. Teen niin usein. Sanon ääneen. Tänään on kylmä ja pilvistä. Vaikka olen yksin, se auttaa paljon. Ääneen puhuminen on tärkeää, koska totut lauseisiin. Pää ja suu toimivat yhdessä. Näin suomi tuntuu luonnollisemmalta. Toinen hyvä vinkki on tehdä pieniä muistiinpanoja. Yksi lause riittää, vaikka puhelimeen tai lapulle. Juuri niin. Kirjoitin ennen usein ylös helppoja säälauseita. Esimerkiksi huomenna on lämmintä tai tänään sataa paljon. Näin yhdistät ajattelun ja kirjoittamisen. Huomaat pian, että monet sanat toistuvat. Se tuo varmuutta. Vielä yksi vinkki on puhua säästä muiden kanssa. Lyhyetkin jutut auttavat paljon. Ei tarvitse puhua pitkään. Kyllä, yksi lause toimistossa tai rapukäytävässä riittää. Esimerkiksi melko kylmä tänään. Monet vastaavat siihen heti. Näin syntyy pieni keskustelu ilman painetta. Harjoittelet suomea kuin huomaamatta. Se tuntuu hyvältä. Tärkeää on harjoitella säännöllisesti. Mieluummin joka päivä yksi pieni lause kuin harvoin pitkät harjoitukset. Näin pysyt mukana. Juuri niin. Pienet askeleet tuottavat enemmän. Ja sää on siihen täydellinen, koska se on joka päivä läsnä. Ja koska kaikki puhuvat siitä, näin suomi tulee osaksi arkea. Tämän jakson loppu lähestyy. Tänään opitte, miten säästä puhutaan suomeksi, alkaen yksinkertaisista sanoista aina pieniin arjen juttuihin. Toivomme, että huomasitte, kuinka helppo ja mukava aihe sää on. Sen avulla voi aloittaa keskusteluja ja harjoitella suomea rennosti. Muistakaa, ettei tarvitse olla täydellinen. Usein riittää yksi yksinkertainen lause. Hyödyntäkää säätä arjessa. Kuunnelkaa sääennuste, puhukaa ääneen tai jutelkaa siitä muiden kanssa. Jos piditte tästä jaksosta, kuunnelkaa myös muut podcastimme. Niissä on paljon arkisia aiheita. Kirjoittakaa meille, miten piditte tästä podcastista. Kertokaa myös, mistä aiheista toivotte jaksoja. Kiitos, että olitte tänään mukana. Olemme iloisia, jos kuuntelette meitä myös ensi kerralla. Nähdään seuraavalla kerralla. Hei hei ja voikaa hyvin!